Joo, kiitos ja hyvää huomenta. Mä oon Pauliina Raittila ja mä oon Eiran aikuislukiosta ja siellä S2 suomen toisena kielenä opettajana ja luvan ryhmän ohjaajana. Ja ollut sitten tässä asiantuntijaryhmässä tästä näkökulmasta mukana. Ja kiitos paljon Juhalle. Samaa mieltä kuin Katri, että se oli oikein hyvä avauspuheenvuoro, en lähde nyt toistamaan samoja asioita, vaan sitten puhun tässä nyt sitten luvan näkökulmasta ja erityisesti ehkä luvan opiskelijan näkökulmasta semmoisia, mitä tuohon on lisättävää, mutta että samalla lailla ajattelen tästä esimerkiksi tästä ryhmän tuesta, joka tällä hetkellä on luvassa tosi tärkeä keskeinen asia, niin vaikka tosiaan tota joustavuutta ja valinnaisuutta tulee ja näen sen kanssa tosi positiivisena asiana, niin sitten myös se, että tässä uudessa tuvassa niin kuin ohjauksella ja niin kuin ohjauksella on tota entistä suurempi rooli ja sitten just, että saisi sitä jatkuvuutta ja ryhmän tukea siihenkin rakennettua, niin pitäisin sitä tärkeänä, mutta pidän sitä myös ihan mahdollisena, että näin. Mutta siis LUVA, eli lukioon valmistava koulutus, niin tällä hetkellähän on niin kuin suunnattu vieraskielisille opiskelijoille, joilla on tavoitteena lukio-opinnot ja luvan sitten ohjelma on rakennettu niin, että siellä voidaan, opiskelija voi vahvistaa niin kuin opiskelutaitoja ja sitten kielellisiä valmiuksia, jotta olisi mahdollista sitten suorittaa lukio-opinnot suomen kielellä. Ja siinä sitten keskeinen käsite on kielitietoisuus. Ja nyt mikä on niin kuin sit semmoinen hyvä asia, jonka näkisin, että tulee sieltä luvasta ja niin kuin koko tähän uuteen tuvaan. Vaikka niin kuin kielitietoisuus ehkä kuulostaa siltä, että sillä olisi tekemistä juuri sen vieraskielisyyden tai kielen oppimisen kanssa, niin se käsittää sit laajemminkin nämä eri ammattialojen, eri oppiaineiden, tieteenalojen, kielten ja diskurssien hallintaa ja tämmöistä. Sen näen semmoisena hyvänä isona asiana, joka tulee sieltä luvasta säilymään ja niin kuin olemaan vahva osa tätä uutta tuvaa. Ja nythän sitten tämän uudistuksen myötä, niin kuin, jos ajatellaan, että ennen luvassa on tosiaan ollut tämä vieraskielisten kohderyhmä, niin nythän sitten nämä niin kuin tuvan myötä lukioon valmentavat opinnot aukeaa sitten ihan kaikille opiskelijoille. Tosiaan niin kuin Juhan puheenvuorosta tuli hyvin jo ilmi, että toi joustavuus ja valinnaisuus lisääntyy. Ja siinä sitten tosiaan on opiskelijalla mahdollisuus valita näistä eri koulutuksen osista itselleen opintoja omien tavoitteiden mukaan TUVA-vuodeksi, mikä tarkoittaa sitä, että opiskelija, jolla tavoitteena olisi lukio-opinnot, eli tämä nykyinen LUVA-opiskelija, niin luultavasti valitsisi sitten sieltä ainakin aluksi varsin vahvasti näitä lukiokoulutuksen opintoja ja niihin valmentautumista. Eli tarkoittaa sitten, että TUVAssa voi suorittaa lukion kursseja ja sitten tämmöisiä niitä varten rakennettuja tukikokonaisuuksia, tai anteeksi, lukion opintojaksoja toki, kun tulee lukion uusi opintosuunni tai uusi OPSI tulee lukioon. Mutta sitten tämän TUVAn myötä niin
opiskelijalla on mahdollisuus ottaa sieltä muista koulutuksen osista myös opintoja, esimerkiksi ammatillisen koulutuksen opintoja ja niihin valmentautumista, arjen taidot ja yhteiskunnallinen osallisuus, sitten kaikille pakollisena opiskelu- ja urasuunnittelutaidot. Ja jos kävisikin niin, että sitten tämän TUVA-vuoden aikana opiskelijan suunnitelmat muuttuu, niin tämä uusi TUVA mahdollistaa sen, että hän voi sitten ruvetakin suuntaamaan, joko jos aluksi tavoitteena oli lukio-opinnot, niin hän voi halutessaan ruveta suuntaamaan sinne ammatilliselle puolelle tai päinvastoin. Nämä ikään kuin sinne alkuperäisen suunnitelman mukaan tehdyt opinnot eivät mene hukkaan, vaan ne voidaan laskea mukaan siihen hänen TUVA-koulutukseensa. Ja tämä on varmasti hyvä asia, koska valmentavan koulutuksen aikana näitä mielenmuutoksia ja niin kuin uusia suunnitelmia ja tilanteita tulee. Ja sitten tosiaan tuon lukion uuden opetussuunnitelman mukaan tai sen hengessä siellä on mukana sitten noi koko tässä TUVAssa noi laaja-alaisen oppimisen kohdealueet.